Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Mä oon Tarja Nieminen tilastokeskuksesta työelämätilastoista ja meillä on tehty myöskin tämä ulkomaalaista syntyperää olevien työ- ja hyvinvointitutkimus siellä yksikössä, josta tässä nyt esitetään tuloksia. Mä otan vähän johdannoksi tähän ensin tätä ulkomaalaisten määrää. Miten se on kehittynyt Suomessa. Eli meillähän on 70-80-luvulla alkanut tulla Vietnamista pakolaisia, sitten alkoi olla Irakissa, Afganistanissa sotia, ja Jugoslavia hajosi, ja sitten tuossa 1900-luvun alussa Neuvostoliitto hajosi, ja sieltä alkoi sitten itärajan puolelta tulla tänne maahanmuuttajia. 1995 Suomi liittyi EU:hun ja silloin tuli sitten tämä vapaa liikkuvuus, että tänne pääsi EU-maista töihin helpommin. Ja nyt sitten, mitä pidemmälle tässä on menty, niin täällä on enemmän tullut näitä sotia. On käyty sotaa Afganistanissa, Irakissa, Somaliassa. Ja tästä kuviosta puuttuu nyt tuo 2015, jolloin tuli paljon maahanmuuttajia tänne, mutta he ei näy näissä meidän tuloksissakaan, että sen takia tavallaan tämä kuviokin loppuu tuohon asti. Mutta niin kuin näette, niin aika lailla maahanmuuttajien määrä on täällä lisääntynyt, ja sen takia tietysti on tärkeää, että saadaan heistä tietoa. No sitten ihan muutama sana tästä UTH-tutkimuksesta, josta nämä seuraavat esiintyjätkin puhuu. Eli se tosiaan kerättiin vuonna 2014 vakinaisesti täällä asuvilta ulkomaalaistaustaisilta. Ja ulkomaalaistaustaisuus tarkoittaa siis sitä, että molemmat vanhemmat on syntynyt ulkomailla. Silloin tämä henkilö itse on, suurin osa näistä on vastaajista itsekin on syntynyt jossakin muualla kuin Suomessa, mutta pieni osa on syntynyt Suomessa. No me saatiin varsin hyvä vastausprosentti, se oli 66%, ja vastaajia oli reilu 4000, ja sen jälkeen sitten korjattiin vastauskatoa ja kalibroitiin väestötasolle. Eli silloin tosiaan 2014 oli noin reilu 240 000 ulkomaalaistaustaista. Se, minkä takia tämä tutkimuksen tiedonkeruu onnistui niin hyvin, niin oli paitsi, että meillä tilastokeskuksessa on aika kokenut haastattelijajoukko, niin meillä oli rekrytoitu 9 monikielistä haastattelijaa, joilla oli itselläänkin ulkomaalaistausta. Ja se tietysti helpotti sitä, että koska kaikki maahanmuuttajat ei osaa suomea, niin saatiin näitä erilaisia kieliä käyttöön enemmän. Meillä on se hyvä puoli myöskin tämän aineiston kanssa, että me ollaan voitu käyttää vertailuaineistona tilastokeskuksen työvoimatutkimusta, josta on saatu koko väestön ja suomalaistaustaisten työstä tietoa, ja toisaalta sitten THL:n alueellinen terveys- ja hyvinvointitutkimus on toiminut verrokkiaineistona terveyteen liittyvissä asioissa. No tässä on sitten ihan lyhyesti se joukko, miten nämä eri taustamaat tässä tutkimuksessa aineistossa jakaantu. Eli niin kuin nyt arvata saattaa, niin tietysti tästä lähialueelta on aika suuri joukko. Tässä Venäjän ja entisen Neuvostoliiton alueelta on kaikista suurin joukko, Virosta myöskin paljon. Ja sitten nämä loput, koska siellä ne yksittäiset taustamaat on kuitenkin aika pieniä, että niistä on vaikea saada analyysejä, niin tehtiin tämmöinen ryhmittely, jossa pystytään sitten jollakin tavalla vertailemaan näitä tämän eri taustan vaikutusta tuloksiin. No sitten me kysyttiin myöskin näiltä vastaajilta, että minkä takia he on tullut Suomeen. Ja suurin osa, yli puolet sanoi, että perhesyyt on se tärkein syy, miksi he ovat tänne tulleet. Naiset ehkä ovat vähän enemmän kuin miehet tulleet perhesyiden takia, mutta sen lisäksi tuossa on neljäsosa sellaisia, jotka on tullut Suomeen alle 15-vuotiaana perheensä mukana.
Seuraavaksi yleisin syy oli työ, jossa noin 12% muistaakseni oli tullut työn takia. Siinä miehet on ollut vähän yliedustettuna samoin kuin pakolaisuuden ja opiskelun takia tänne tulleet. No sitten mennään näihin varsinaisiin työasioihin. Lehdistössä on aika paljon ollut erilaisia otsikoita siitä, että näistä maahanmuuttajien työllistymisestä. Ja tässä on nyt ihan esimerkkinä alustuksena muutama otsikko. Ensimmäinen on tuommoinen vuodelta 2013 oleva Ylen kotimaan uutisten otsikko, maahanmuuttajat tekevät ilmaista työtä, haluan tehdä jotakin. Ja tässä oli taustana se, että huomattiin, että maahanmuuttajat on todella innokkaita pääsemään kiinni työhön, mutta enemmän oli tarjolla, tämä kertoi nimenomaan Savosta, ja siellä sanottiin, että tämmöisiin palkattomiin työkokeiluihin pääsee kyllä, mutta sitten se työllistyminen on huomattavasti hankalampaa. Aika usein pidettiin esteenä puuttuvaa kielitaitoa, että olisi pitänyt osata suomea vähän paremmin, mutta sanottiin myöskin, että työnantajat arastelee maahanmuuttajien palkkaamista. No sitten seuraava otsikko on kolmisen vuotta myöhemmin Kauppalehdestä. Maahanmuuttajan heikko työllistyminen uhkaa hyvinvointia. Ja tämä oli varsinaisesti Ruotsista kertova otsikko, jossa on aika lailla samanlainen työllisyystilanne kuin meillä, mutta siellä se työttömyys tai työelämän ulkopuolella olevien joukko on huomattavan paljon suurempi kuin Suomessa. Ja siinä todettiin, että on tullut paljon maahanmuuttajia, joilla on ehkä heikko koulutus, puuttuu kielitaito, ja silloin näiden työn tarjonta ja kysyntä ei täysin kohtaa. Ja sen takia tässä jutussa pohdittiin sitten erilaisia keinoja, millä pystyttäisiin edistämään maahanmuuttajien työllistymistä. No sitten tulee jo vähän erilainen otsikko, se on tältä vuodelta Turun Sanomista, maahanmuuttajien työllisyys on parantunut selvästi. Tämä oli Eläketurvakeskuksen tutkimus, jossa seurattiin Eläketurvakeskuksen ja Tilastokeskuksen rekisteriaineistojen perusteella sitä, että miten 1990-luvun puolivälissä ja toisaalta 2000-luvun puolivälissä tulleet on työllistyneet. Ja siinä todettiin, että näihin aikaisemmin tulleisiin verrattuna nämä tuoreimmat ovat työllistyneet paremmin. No toki silloin 1990-luvulla oli lama, mutta ihan kaikkia selitystä ei ehkä löytynyt siitä. Arveltiin, että toisaalta asenteetkin voi olla tässä ajassa muuttunut, että sekin helpottaa. Mutta byrokratiaa pidettiin tässäkin esteenä. Ja kielitaito todella toisaalta oli sit se, joka edisti sitä, että työllistyi helpommin. No sitten näiden otsikoista mennään tänne meidän tutkimustuloksiin, jossa näkee sitten sitä kuvaa, että miltä tässä vuoden 2014 tutkimuksessa tilanne näytti. Täällä ihan nämä oikeanpuolimaiset palkit täällä kuvaa, tämä vihertävä palkki on suomalaistaustaiset, sininen ulkomaalaistaustaiset, ja siitä näkee, että noin 10 prosenttiyksikköä on eroa tässä työllisyysasteessa. Sitten jos tarkastellaan erikseen miehiä ja naisia, niin miesten työllisyysaste on aika lailla samaa tasoa taustasta riippumatta, mutta naisilla on iso ero siinä, miten ollaan työllistetty, että ulkomaalaistaustaista naisista reilu puolet on työllistynyt, ja että siinä on sitten iso ero. Mä en mene tähän nyt tarkemmin, että Hanna Sutela kertoo sukupuolittain tästä työllistymistä lisää kohta, että mä jatkan ihan näitä yleisiä koko väestön työllisyystuloksista. No sitten jos tarkastellaan tätä äskeistä työllisyysastetta maahanmuuton syyn ja kielitaidon mukaan. Tuolla oikealla on
pystyviiva punainen, joka kuvaa suomalaistaustaisten työllisyysastetta, ja se violettiviiva ulkomaalaistaustaisten työllisyysastetta yhteensä. Tuosta ylemmästä kuviosta nähdään, että työn ja opiskelun takia tänne tulleet maahanmuuttajat ovat työllistyneet kaikista parhaiten. Se on tietysti aika selvää, että jos on jo työvalmiina, kun tänne tulee, niin se on oletettavaakin, että tilanne on hyvä. Mutta se, mikä sitten pistää taas toiseen suuntaan silmään, niin on tuo pakolaisten pieni joukko. Et siellä on aika matala työllisyys. No sitten kielitaidon mukaan, mitä parempi kielitaito, sitä paremmin on työllistynyt. No sitten taustamaan mukaan, jos katsotaan, niin virolaiset usein tulee tänne töihin suoraan työtarkoituksissa, ja heillä on työllisyysaste myöskin korkea. Samoin on sitten EU:n, EFTAn ja Pohjois-Amerikan alueelta tulleita. Sitten siellä taas toisessa päässä on Lähi-idän, Pohjois- ja Afrikan väestö, jolla työllisyysaste on matala. Asumisvuodet näyttää olevan yhteydessä myöskin työllistymiseen, eli mitä kauemmin täällä on asunut, niin sitä todennäköisemmin on työssä. No sitten jos katsotaan vähän sitä, että minkälainen ammattirakenne on ulkomaalaistaustaisilla suomalaistaustaisiin verrattuna, niin tästä voidaan nähdä, että aika samantyyppisissä ammateissa ollaan. Palvelu- ja myyntityö on yleisintä erityisesti ulkomaalaistaustaisilla. Erityisasiantuntijoissa tausta ei niinkään selitä sitä, että siellä on ihan yhtä paljon sekä ulkomaalais- että suomalaistaustaisia. Mutta sitten taas, jos mennään asiantuntijatöihin, niin siellä ulkomaalaistaustaisia on melko vähän. Erilaisissa työntekijäammateissa sitten taas ulkomaalaistaustaisia on enemmän kuin suomalaistaustaisia. Sitten meillä tutkimuksessa tarkasteltiin myös sitä, että minkä tyyppisiä töitä tehtiin, tai minkälaiset ne työsuhteet oli, että kuinka suuri osa oli määräaikaisessa työssä, osa-aikatyössä, teki vuorotyötä ja niin edelleen. Ja näissä kaikissa ulkomaalaistaustaiset oli vähän yliedustettuina suomalaistaustaisiin nähden. Tässä on tarkasteltu 16-64-vuotiaiden määräaikaisten osuutta palkansaajista. Ja syntyperä ei niinkään näytä vaikuttavan noissa nuoremmissa ikäryhmissä, mutta sitten kun mennään vanhempiin ikäryhmiin, niin ulkomaalaistaustaisista noin kaksi kertaa yhtä suuri osa on määräaikaisessa työssä verrattuna suomalaistaustaisiin. Mä jätän näitä vähän yli, että niissä on sama linja, niin mennään eteenpäin, että ehditään. Ei-työllisiä on enemmän ulkomaalaistaustaisissa, ja sitten taas jos katsotaan ulkomaalaistaustaisia miehiä ja naisia, niin siellä on työttömyys yhtä yleistä, se on tuo sininen osa, mutta siellä näkyy sitten, että naisilla on enemmän niitä, jotka on työvoiman ulkopuolella kokonaan. Sitten työn hausta muutama sana. Tuo kielitaito oikeastaan tuli käsiteltyä, niin mä siirryn suoraan siihen, että minkälaisia työnhakukeinoja on käytetty työn etsimisessä. Taustasta riippumatta yleensä seurattiin lehti- ja netti-ilmoituksia, työpaikka-ilmoituksia. Ja nämä hakutavat on melko samantyyppisiä molemmilla. Ehkä tuo työvoimatoimistot tai TE-toimistot, mitä ne nykyään on, niin siellä pistää silmään se, että ulkomaalaistaustaiset on käyttänyt sitä palvelua enemmän. Sitten meillä kysyttiin sen jälkeen, että miten nämä eri tavat hakea töitä oli tuottanut tulosta, eli ne, joiden työ oli alkanut ennen haastattelua, niin heiltä kysyttiin, että mikä oli ollut se
keino, jolla he olivat työn löytänyt. Ja yleisin näytti olevan tuttavien kautta, ja nimenomaan ulkomaalaistaustaisilla se oli yleinen tapa. Sitten oli nämä työpaikka-ilmoitukset, hakuilmoitukset lehdissä, netissä, ja ollut seuraava. Seuraavaksi yleisin tapa. Mutta ihan yksi yhteenhän nämä ei mennyt, että esimerkiksi työvoimatoimisto, josta ulkomaalaistaustaiset oli usein yrittänyt hakea töitä, niin se ei ollut käytännössä sitten kuitenkaan se paras keino löytää töitä. No sitten lopuksi ihan lyhyesti yhteenvetoa. Eli työllistymiseen on yhteydessä paitsi sukupuoli, myöskin koulutus, kielitaito, maahanmuuton syöjä ja maassa asumisaika. Nämä vastaajat itse totesivat kielitaidon olevan suurin este työllistymiselle. Ulkomaalaistaustaiset olivat todella halukkaita löytämään töitä. Se on tietysti ihan selvää, että se on aika tärkeää, että pääsee kiinnittymään yhteiskuntaan, tekemään jotakin ja saa sen oman toimeentulon. Heillä oli, kun katsottiin sitä, että kuinka moni oli käyttänyt vähintään 5 eri työnhakutapaa, niin näitä oli suomalaistaustaisessa väestössä 15%, mutta sitten ulkomaalaistaustaisessa jopa kolmasosa oli käyttänyt näin montaa tapaa. Eli siitä huomaa kyllä, että se halu työhön on kova. Alat oli siis pääosin samanlaisia ulkomaalaisissa suomalaistaustaisissa. Asiantuntijammateissa oli enemmän suomalaistaustaisia ja sitten toisaalta palvelu- ja myyntityössä enemmän ulkomaalaistaustaisia. Määräaikaiset ja osa-aikaiset työsuhteet on yleisempiä vanhemmissa ikäryhmissä ulkomaalaistaustaisissa, mutta nuoremmissa se oli ihan samalla tasolla. Ja nyt mä päästän sitten Hannan kertomaan lisää tästä naisten työllisyydestä.